Ja kun tuosta ikkunasta katsoo, niin lunta sataa ulkona. Näkkäriä ja homejuustoa. Vaattakin hiukan näistä hedelmistä jutella tässä samalla. Tuossa sanotaan viinipuu, että minä olen viinipuu. Ja kaikki oksat, mitkä ei kanna hedelmää, minä karsin pois. Mutta ne oksat, mitkä kantaa hedelmää, niin ne sitten huolletaan ja että ne kantaisi enemmän hedelmää. Ja mikä tämä viinipuu on? Se on viinirypäleitä. Ja niistä tehdään viiniä, niin siitä se nimikin tulee, tuo viinipuu. Ja niitä viinirypäleitä on eri värisiä, on nyt semmoisia sinisiä. Mä oon ihan oikeita viinipuita nähnyt. Sitten on semmoisia punaisia ja sitten on kaiketi keltaisia, kellertäviä tai vihreitä. Voi olla, että te tiedätte enemmänkin niistä viiniviljelystä ja näistä, mutta mä oon ihan paikan päällä kattelun niitä, niin se viinipuu on semmoinen vähän niin kuin, mitä mä oon jotain kattelun, niin semmoinen niin kuin katos tavallaan, että siinä menee niin kuin semmoisia köynnöskasveja ja sitten ne on siirrottu sillä lailla, että pääsee vaikka tunnelista ihan käveleen sieltä, niin niitä hedelmiä on siinä ja ne roikkuu. Ne on ihan tarjolla siinä. Tää on niinku se viinipuu, se on niinku semmoinen köymys. Mä ymmärrän sen näin, joku voi ymmärtää eri lailla, että ei se siitä, mutta tää ihan käytännön viinipuu, mikä on viinipuu. Ja siitä sitten noin, niin kun viiniä tehdään, tehdään viiniä, siinä on sitten omat systeeminsä. Mutta tämä, minä olen viinipuu, muistaakseni sanotaan, te olette oksat. Niin tämä on niin kuin lähtökohta siihen hengen hedelmille. Ja minkä takia näin on, koska Kristus on seurakunnan pää. Se monta kertaa unohtuu ja pidetään niin kuin uskonnon harjoitusta tapojen mukaan, eikä ajatella sitä, että mikä on Kristuksen pään tehtävä kertoa meidän on niin kuin keskus koko ruumiille. Niin kuin on semmoinen kirjoituskin, että minä olen pää enkä häntä. Eli noin niin ne aivoitukset pitäisi aina kulkea niin kuin sen viinipuun. Kun minä olen viinipuu, niin se viinipuun kautta. Niin tämmöinen asia, mä en näitä hengen hedelmiä rupea niin kuin luettelemaan, niitä on 7 muistaakseni. Eri käännökset sanon sen eri lailla. Mä luen sitä vanhaa käännöstä, siinä on erilaisia sananvuotoja. Ja aramialainen käännös sanoo, mutta mä en ole sitä kattonut, tämä vaan on tämmöinen juttelujuttu.
sitten toi Paavalihan niistä kirjoittaa sitten tarkemmin. Ja Paavalihan on se oli korkeasti koulutettu, se oli sen aikaisessa uskontokoulussa ollut. Ja se oli hyvin korkea ja se luuli olevansa niin kuin erittäin hyvä, kunnes se sai, se oli Saul, oli edellinen nimi, mutta se sai sen semmoinen kirkkaus tuli ja Saul. No, sitten siinä se kirkkaus tuli ja tuli sokeeksi ja se, siitä tuli sitten Paavali, se nimikin muuttui. Se oli avattu Gamalielin jalkojen juuressa saanut opin, eli korkeamman opin, mitä saa tämmöistä uskontokoulutusta. Niin se puhuu tuossa roomalaisille 15, kun olen lukinut tämän hedelmän. Tämä on semmoinen mielenkiintoinen yksityiskohta, että minä olen lukinnut. Se oli muille lukinnut sen hedelmän, sen viinipuun hedelmän, että muutkin kantaisi hedelmää. Että siinä oli semmoinen yksi semmoinen yksityiskohta, mitä Paavali halusi jakaa niin kuin tätä hedelmää. Hedelmästä puu tunnetaan. Ei kaikki kanna hedelmää, että se on se lopputulos sitten siinä. Se hedelmän kantamisessa, siinä se sanoo, siinä kohdassa, että olen lukinut tämän hedelmän. Sitten hedelmästä sanotaan, että ette olisi osalliset, miten se nyt meni, pimeyden hedelmättömissä töissä. Että on semmoisiakin hedelmättömiä töitä. Semmoinenkin juttu. Joo, mitä se sen kummempaa, että tämmöinen
Tämmöinen hetki tässä oli nyt. Kiitos kun katsoit tämän videon.